Thank you.
Terve Niina. Moikka. Moikka. Huomaanko sinä ja Huutojapajan huomaa. Joo, terve, terve. Moro, moro. Vielä komia tuota tapahtuu. Palaa komista. Tällä hittomeeraan lähti. Yksi, nyt. Wow. Wow. Näkö sisu ääni, jos jossain. Eihän sisu ole siellä. Saapa nähdä, miten käy. Tuleeko silmistä lieskat kohta? Pitäisikö tulla? Toivon mukaan. Joo. Silmistä liesaa. Niinkö tuossa me odotettekö? Onko niihin laitettu? Me pantiin silmiin, pantiin syysiin. Joo. Me olis kannattanut melkein sytyttää ensimmäisenä. Thank you.